Bengalin syvimmissä viidakoissa etsimässä todella harvinaista luonnon näkyä, joka on kutsuttu nimellä Normin kastautuminen. Matka on ollut noin 4 viikkoa kestävä. Kaiken aikaa erittäin vaativassa maastossa kuljemme, kuten tälläkin hetkellä. Kuten huomaatte, jatkuvasti olemme täällä puitten saarroksissa. Kuitenkin löysimme vanhan metsästäjän polun, jota yritämme löytää perille. Katsomaan tätä ainutlaatuista ja harvinaista tapausta. Voi olla, että tämä reissu on täysin turha, mutta yritetään pitää mieli ja ajatukset vakaina, että näemme tämän näyn, jota moni ihminen ei ole vielä nähnyt. Tällä matkalla mitä näemme, vedenpinta ei vielä aaltoille, jolloin on suuri mahdollisuus, että havaitsemamme siellä se on. Siellä se heti otti kontaktia meihin. Lähestymme hitaasti eläintä, jotta se ei säikähdä meitä. Oi, sinne se meni. Katsotaan, uskallammeko siirtyä lähemmäksi tätä näkyä. Tämä on yllättävän kesytapaus, vaikka tämä on ensimmäisiä kertoja ihmishistoriassa, kun näemme tämän tapauksen. Miten se voi olla näin rauhallinen? Hän antaa nousta rannasta ja antaa ajatella, jos olisi mahdollisuus. Siirrytään hetkeksi sivumpaan, annetaan tälle erään raakileelle rauha. Kyllä se on vieläkin siellä. Uskomattoman rauhallinen tapaus. Tämä on juomista. Tämä on juomista. Tämä on juomista. Tämä on huomista. Jos ymmärrän ääniä oikein, hän yrittää juoda. Kyllä. Kyllä se juo. Tämä on enemmän kuin kaunista. Pitää siirtyä, se nousee ylös, ettei. Tämä on järkyttävää. Tämä on kaiken eläintieteen mullistava hetki. Piiloudun tänne puun taakse, jotta emme säikäytä tätä herkkää eläinkappaletta. Siellä se menee. Kuunnelkaa näitä kauniita ääniä, mitä hän päästää. Uskomatonta. Lähteekö hän uudestaan? Kyllä. Tämä on ennen näkemätöntä. Hengitykseni melkein salpautuu tästä tilanteesta. Yritän vielä päästä hieman lähemmäs. Kuten kaikissa eläinluotopohjaisissa ohjelmissa pitää muistaa, ettei häiritse luonnon rauhaa. Oi! Voisiko vaan... Oi, nyt se huomasi minut äkkiä. Ei tule se perässä. Tämä on vaarallinen tilanne. Hän yrittää repiä. Onko tämä taitaa olla vihan merkki? Ei. Nyt ei se tulee niskaan! Tiesin aina tämän riskin olevan näissä tilanteissa, mutta tämä on ensimmäinen tilanne, kun joudun oikeesti.